mä haluaisin ottaa teidät mukaan matkalle ajassa taaksepäin 2000 vuotta siihen aikaan, kun Jeesus eli. Paikkana on Jerusalem ja mä toimin teidän matkaoppaana siellä ja mä olen yksi Jeesuksen opetuslapsista, Pietari. Siihen aikaan, niin kuin tänäkin päivänä Jerusalemissa ja Israelissa, ihmiset tervehtii toisiaan rauhan tervehdyksellä shalom, niin mäkin haluan tervehtiä teitä shalom. Shalom. Kun saavuimme Jeesuksen kanssa Jerusalemiin, niin vähän ennen Jerusalemia Jeesus sanoi, että meidän pitäisi mennä minun ja parin muun opetuslapsen kanssa hakemaan Jeesukselle aasi, millä hän ratsastaa Jerusalemiin. Se tuntui meistä kovin kummalliselta, nimittäin Jeesus oli monen mielestä kuningas, ainakin opettaja, meillä hän oli myös mestari. Ja ajattelin, että ennemmin hänen pitäisi ratsastaa hevosella tai hevosten vetämillä vaunuilla, mutta aasilla. Aasian oli semmoinen työjuhta, millä vietiin tavaroita tai joka oli pellolla töissä. Mutta silläkin Jeesus halusi osoittaa, että hän on erilainen kuningas, mutta silloin en oikein sitä vielä ymmärtänyt. No haimme sen aasin ja saavuimme Jerusalemia kohti. Siellä oli paljon väkeä, oli juutalaisten pääsiäinen ja hurjasti ihmisiä kokoontui sinne. Ja kun tulimme Jerusalemiin, niin ihmisiä oli Jeesusta vastaanottamassa tien molemmin puolin. He heittivät Jeesuksen eteen palvonnoksia ja vaatteita ja lauloivat ja hurrasivat Jeesukselle. He pitivät Jeesusta kuninkaan. Siellä oli ihan tavallisia ihmisiä, sitten siellä oli kirjanoppineita, ylipappeja, siellä oli sotilaita ja vartioita, varmaan oli vähän katsomassa, mitä siellä oikein tapahtuu. Se oli hieno hetki. Vähän jännittävä. Jerusalemissa oli mukava tavata tuttuja ja viettää aikaa temppelissä ja viettää yhdessä pääsiäistä muiden kanssa. Siellä tapahtui monenlaisia asioita. Jossain vaiheessa päivää Jeesus kehotti meitä mennä valmistelemaan meille pääsiäisateria tänne yläsaliin. Ja niin teimme. Kun saavuimme tänne sitten illalla pääsiäisaterialle, tapahtui heti yksi erikoinen asia. Nimittäin varmaan huomaatte, että mulla on tämmöiset sandaalit jalassa. Ja ihmiset kulki siihen aikaan pölyisiä teitä ja jalat pölyynty. Ja ennen ruokailua, kun syötiin tämmöisellä paikalla, niin kuin tämäkin on, niin piti jalat pestä. Ja yleensä jalat pesi palvelija. Mutta kun me tultiin sinne yläsaliin, niin Jeesus sanoi, että hän haluaa pestä meidän jalat. Mä sanoin, että ei se ole kyllä oikein nyt mahdollista, että enemmän minä pesen hänen jalat tai joku palvelija, mutta että hän pesee meidän jalat. Mutta Jeesus halusi niin tehdä ja niin hän myös teki. Hän sanoi myöskin, että se joka teistä haluaa olla suurin, olkoon toisten palvelija. Silläkin hetkellä Jeesus halusi opettaa meille jotain, mitä on lähimmäisyys. Se on sitä, että ollaan hyviä toisillemme, palvellaan toisiamme ja autetaan toisiaan. Sen jälkeen me käytiin aterialle. Siinä syödessämme niin Jeesus sanoi yhtäkkiä yllättävän asian. Hän sanoi, että hänen hetkensä on tullut aivan kohta ja yksi teistä tulee kavaltamaan hänet, pyymään hänet ihmisille, jotka tahtovat hänelle pahaa. Me oltiin tietysti hirveän hämmästyneitä ja ihmeessämme, että kuka se meistä voi olla, ja enää se vain ole minä, ja siitä käynnistyi kova keskustelu. Myöhemmin sitten kuulin ja ymmärsin ja näinkin sen, että tosiaan yksi meistä, Juudas, kavalsi Jeesuksen. En oikein vieläkään ymmärrä, miksi Juudas niin teki, mutta se oli osa Jumalan suunnitelmaa. No, sitten jossain vaiheessa iltaa Jeesus otti leivän ja siunasi sen ja mursi sen ja jakoi meille.
Ja samoin hän otti viinin, siunasi sen ja jakoi sen meille. Sitten hän sanoi, että syökää tämä ateria hänen muistokseen ja tehkää niin tästä eteenpäin. Ja niin me olemme tehneet. Hetken aikaa vielä siinä olimme ja sitten Jeesus sanoi, että nyt on aika, että lähdetään rukoilemaan läheiseen puutarhaan. Se oli siinä Jerusalemin ulkopuolella rinteessä, siinä kasvoi kauniita puita. Mennään sinne rukoilemaan yhdessä koko porukka. No ei siinä ollut mitään erikoista, useinkin rukoilemme yhdessä ja niin lähdimme nyttenkin. Saavuimme tänne puutarhaan ja Jeesus vaikutti jotenkin, aina Jeesus oli kauhean rauhallinen ja luottavainen ja levollinen, niin nyt hän vaikutti jotenkin kauhean surulliselta ja ahdistuneelta. En muista koskaan, että Jeesus olisi ollut samalla tavalla. Ja hän sanoi meille, että rukoilkaa hänen kanssaan. Hän meni vähän tuon syrjemmälle ja pyysi meitä tässä valvomaan hänen kanssaan. Ja tahdoimme niin myöskin tehdä, olla hänen tukenaan. Mutta kyllähän te tiedätte, kun on pitkä päivä takana, tapahtunut monenlaisia asioita, jännittäviä ja mukavia, monenlaisia. Ja on sitten syönyt ja on jo hämärää, niin alkoi väsyttää. Koko ajan nukahdimme, ei millään pysynyt hereillä. Jeesus tuli muutaman kerran meidät herättämäänkin, että pysykää nyt hereillä ja valvokaa hänen kanssaan, että hän tarvitsee meidän tukea. Kyllähän te tiedätte, kun jos te olet itse ahdistuneita tai murheellisia, on jotakin surua tai pelottaa, niin on mukava, että on joku läsnä, joku on siinä vierellä. Jeesus toivoi meiltä sitä myöskin. Mutta me ei kyllä pysytty millään hereillä. Sitten viimeisen kerran Jeesus tuli meitä herättämään ja sanoi, että no niin, että herätkää hän nytten ja että jaksaneet sitten valvoa hänen kanssaan. Mä olin kauhean pahoillani ja mä sanoin, että kuule, että en mä häntä kuitenkaan tule jättämään enkä pettämään. Että hän voi luottaa siihen, että mä seison hänen rinnalla aina kaikkialla. Silloin Jeesus katsoi mua silmiin ja sanoi lempeästi, että voi kuule Pietari, vielä tänä yönä. Ennen kuin on aamu ja kukkolaulaa. Sinä tulet 3 kertaa kieltämään hänet. Tulet 3 kertaa sanomaan, että et edes tunne häntä. Ajattelin, ei se. Minä Pietari, ei niin, että minun voi luottaa. Niin kuvittelin silloin. Siinä puhuessamme kaukaa rinteestä oli jonkin aikaa näkynyt iso joukko ihmisiä. Nyt he tuli koko ajan meitä lähemmäksi. Soidut näkyi jo selvästi ja kuului ääniä, joka kertoi, että siellä oli ainakin miehillä oli mukana keihäitä ja miekkoja. Se on kolahtelua kuullut. Siinä oli vartioita ja sotilaita ja muuta väkeä. Ja aivan etunenässä tuli yksi meistä, Juudas. Hän tuli suoraan meitä kohti, Jeesusta kohti ja suuteli Jeesusta poskelle. Se oli merkki näille muille miehille. Ne ties, kenet ne ottaa kiinni. Silloin mä ajattelin, että nyt mä pidän lupauksen ja taistelen. Estän heitä ottamasta Jeesusta. Vaikka Jeesus voi lähteä vaikka karkuun juoksemaan sillä aikaa, kun mä estän. Mutta Jeesus sanoi, että ei Pietari, ei noin, ei väkivaltaa. Se pitää tapahtua, mikä pitää tapahtua. Ja Jumala tahtoo, ja mikä on ennustettu. Siinä vaiheessa pelko valtasi minut ja muut opetuslapset. Jeesus paransi sen yhden palvelijan, jota oli miekalla ehtinyt jo lyödä. Ja pois juostessani kuulin vielä, kun hän sanoi, että miksi te olette tulleet ottamaan minua kiinni täällä yön pimeydessä, niin kuin jotain roistoa tai ryöväriä. Miksi te ottanut häntä kiinni päivällä Jerusalemissa, kun ollaan oltu tekemisissä? Ei ne sanonut mitään.
jäin siihen lähelle kuitenkin katsomaan, mitä tapahtuu. Ajattelin, että en nyt kuitenkaan petä Jeesusta, että seuraan tilannetta ja josko voisin vaikka jotenkin puuttua asioiden kulkuun ja vaikka auttaa Jeesusta, jopa niin kuin vapauttaa niitä. Lähtivät viemään Jeesusta eräiseen paikkaan. Tuonne sisälle ylipapin taloon he veivät Jeesuksen ja minä jäin tähän ulkopuolelle nuotion ääreen lämmittelemään. Nimittäin Jerusalem on aika korkealla paikalla ja siellä on öisin kylmä. Ja talojen sisäpihalla saattaa olla tulia palamassa, missä voi ihmiset lämmitellä ja tavata toisiaan. Siihen mä tulin ja siinä oli yksi palvelija siinä nuotiolla. Ja tuo palvelija kysyi minulta, että hei, etkö sinä ole niitä Jeesuksen opetuslapsia? Näytät ihan tutulta. Sanoin, että ei, että tokihan kaupungilla on ollut ja seuraamassa monenlaista, että ehkä siellä olen tavattu, mutta muuten en tosiaankaan tuntu. Palvelija tyytyi vastaukseen ja ajattelin, että jos nyt jäisin kiinni, niin minut otettaisiin ehkä sitten vangiksi myös, tai sitten en voisi muuten auttaa Jeesusta. Yö kului ja yritin tiedustella, mitä tapahtuu. Kuulin kuullut sen, että Jeesusta kuulustellaan ja pahoinpidellään. Mutta tarkemmin en sitten saanut selville, mitä tapahtuu. Myöhemmin kuulin sen, että Jeesus oli viety Pilatuksen ja Herodeksen luokse. Ne oli roomalaisia, tällaisia vallanpitäjiä siellä. Mutta sillä hetkellä olin epätietoinen. Jossain vaiheessa meni kaksi palvelijaa ohi ja heillä oli leipäkori kädessä ja minulla alkoi olla nälkä. Pyysin heitä leipää. Ja puhuessani heidän kanssaan, niin he sanoivat, että hei, että sinulla on tuommoinen Galilean murre, että taidat olla se Jeesuksen porukkaa. Vähän näytät muutenkin tutulta ja sen näköiseltä. Sanoin, että ei, että olen kyllä sieltä kotoisin ja sillä tavalla, että samannäköisiä me ollaan kaikki sieltä päin, että nyt kyllä erehdytte henkilöstä. Säikähdin jo, että ne huutavat jonkun vartijan siihen paikalle. Yö alkoi kulumaan jo aamua kohti ja siitä meni yksi vartija oikein. Hän oli ilmeisesti samoja, jotka olivat olleet Jeesusta ottamassa kiinni siellä puutarhassa. Hän huomasi minut ja sanoi, hei, että sähän taidat olla sitä Jeesuksen porukkaa, että mitä sä täällä teet, että sähän olit siellä, mä taisin nähdä sut siellä puutarhassa. Säikähdin, että nyt jäin kiinni ja huusin lujaa, että en tunne koko miestä. Ääneni varmaan kaikui vielä talojen kiviseinissä, kun auringon ensimmäiset säteet osuivat minuun ja kuulin, kun kukko lauloi. Silloin muistin sen, mitä Jeesus oli sanonut minulle. Pietari, vielä tänä yönä ennen kuin on aamu ja kukko laulaa, sinä 3 kertaa kielet edes tuntevasi minua. Tuon ymmärtäminen oli tosi raskasta. Tuli todella surulliseksi ja taisi tulla itku. Lähdin pois paikalta hämmentyneenä ja surullisena. Niin, Pietari. Se varmasti oli raskas paikka. Se oli. Myös minä, Maria, Jeesuksen äiti. Muutamat muut naiset olimme seuranneet tapahtumia läheltä. Minä halusin tietää, mitä minun pojalleni tapahtuu. Jeesus oli edelleen tuolla Pilatuksen palatsissa kuulusteltavana. Aikaa oli jo mennyt pitkään. Olin huolissani, mitä siellä oikein tapahtui. Vihdoin Pilatus tuli palatsista ulos. Hän kysyi kansalta. Sanoi kansalle, että en minä löydä tästä miehestä mitään syytä. Mielestäni hän ei ole tehnyt mitään pahaa. En minä voi häntä tuomita mistään. Aina silloin pääsiäisjuhlien aikaan oli tapana, että maaherra vapautti yhden vangeista.
Ja niin nytkin Pilatus tuli ja kysyi kansalta, tahdotteko te, että minä vapautan tämän Jeesuksen? Hän ei ole tehnyt mitään pahaa. Mutta kansa huusi, ei Jeesusta, päästä Barabbas, vapauta mieluummin Barabbas. Barabbas oli pahamaineinen roisto, jota monet ihmiset pelkäsivät. Mutta siitä huolimatta kansa halusi vapauttaa mieluummin hänet kuin Jeesuksen. Pilatus sitten kysyi, no mitä te sitten haluatte, että minä teen tälle Jeesukselle? Väkijoukko huusi kovalla äänellä, ristiin naulitse hänet, ristiin naulitse. Niin Jeesus päätettiin naulita ristille. Hänet tuotiin tuolta palatsista ulos. Hänelle annettiin oma painava ristinsä, jota hänen piti kantaa. Se oli niin painava, että hän lyyhistyi sen painon alle. Hän ei jaksanut sitä kantaa. Niin päräs ohikulkenut mies pakotettiin auttamaan. Ja hän kantoi ristiä sinne Golgatalle saakka. Me seurasimme perässä. Lähdetään mekin. Tänne Jeesus sitten tuotiin. Tätä paikkaa kutsutaan Golgataksi. Eli pääkallon paikaksi. Se oli ihan kamalaa. Sitä on edelleen vaikea edes puhua. Samaan aikaan Jeesuksen kanssa tänne tuotiin kaksi rikollista. Toinen ristiinnaulittiin hänen oikealle ja toinen vasemmalle puolelle. Paikalla olleet sotilaat ja vartijat pilkkasivat Jeesusta. Ja nauroivat hänelle. Ja he heittivät jopa arpaa siitä, että kuka heistä saa Jeesuksen viitan ja kuka kengät. Tällä tavoin he nöyryyttivät ja häpäisivät häntä. Myös toinen niistä ristiinnaulituista roistoista, hänkin pilkkasi Jeesusta. Hän sanoi, jos sinä kerran olet Jumalan poika, niin kuin olet kaikille väittänyt, niin astu nyt alas ristiltä ja auta itseäsi ja meitä, jos sinä jotain kerran pystyt tekemään. Ja se toinen roisto suuttui ja sanoi, ole nyt hiljaa. Sinä itse tiedät, että sinä ja minä olemme tehneet pahoja tekoja. Olemme tehneet rikoksia, joista meitä rangaistaan. Olemme täällä ihan omien tekojemme mukaan. Mutta tuo mies tuossa meidän keskellämme, hän ei ole tehnyt yhtään mitään pahaa. Ja sitten hän sanoi Jeesukselle, anna anteeksi minun pahat tekoni. Muista minua, kun pääset valtakuntaasi. Jeesus katsoi miestä ja sanoi, minä annan sinulle anteeksi. Totisesti, ja tänään sinä olet minun kanssani taivaassa. Ja ristillä ollessaan Jeesus puhui myös minulle ja yhdelle opetuslapselle, joka oli paikalla. Hän sanoi tuolle opetuslapselle, katso, tuossa on sinun äitisi, ja osoitti minua. Minulle hän sanoi, katso, tuossa on sinun poikasi. Me meinanneet ymmärtää näitä sanoja. Mutta Jeesus tarkoitti sillä sitä, että meidän pitäisi pitää huolta toinen toisistamme. Olla yhdessä ja lohduttaa ja tukea toisiaan. Tuntuu ihan ihmeelliseltä, että sellaisellakin hetkellä Jeesus jaksoi huolehtia meistä läheisistään. Iltapäivän tullessa maa rupesi tärähtelemään. Ja tuli aivan täysin pimeää. Silloin Jeesus huusi, Jumala, sinun käsisi minä uskon henkeni.
Ja sitten hän kuoli. Me itkimme ja ihmettelimme, että näinkö tässä nyt sitten kävi. Tähänkö tämä kaikki päättyy? Illan tultua Jeesuksen ruumis otettiin ristiltä alas. Häntä lähdettiin viemään läheiseen kallioluolaan louhittuun hautaan. Haudan suulle vieritettiin valtavan suuri ja painava kivi. Tämä oli sen takia, että haudalle tuli myös sotilaita ja vartioita vartioimaan hautaan. Jeesus oli nimittäin elämänsä aikana sanonut, että hän nousisi kuolleista. Sotilaat tulivat vartioimaan hautaa sen takia, etteivät Jeesuksen opetuslapset pääsisi varastamaan ruumista ja sitten väittämään, että Jeesus olisi noussut haudasta. Minä ja ne muut naiset, me lähdimme kotiin, lukitsimme oven. Meitäkin pelotti. Tapahtuukohan meillekin nyt jotain sen takia, että me olemme Jeesuksen seuraajia? Lukkojen takana me itkimme ja surimme yhdessä. Mutta muutaman päivän kuluttua, sunnuntai-aamuna, me päätimme lähteä käymään vielä siellä haudalla. Halusimme jättää Jeesukselle viimeiset jäätäiset. Lähdetään mekin haudalle. Se oli aivan ihmeellistä. Tulimme haudalle. Linnut lauloivat ja aurinko paistoi kirkkaasti. Ei ollut tietoakaan siitä perjantain synkkyydestä ja pimeydestä. Jo kaukaa me näimme, että kivi oli vieritetty pois haudan suulta. Me ihmettelimme, mistä oikein on kysymys. Mitä on tapahtunut? Pian meitä vastaan tuli kirkkaasti sädehtivä enkeli. Me pelästyimme. Mutta enkeli sanoi meille, naiset, älkää pelätkö. Ei Jeesus ole enää täällä. Hän on noussut kuolleista. Hän elää. Minkä kiireesti kertomaan tämä uutinen myös opetuslapsille. Ja niin me juoksujalkaa lähdimme ja kerroimme opetuslapsille sen, mitä olimme itse nähneet ja mitä enkeli oli meille kertonut. Muistan vieläkin sen, kun naiset tulivat sinne meidän piilopaikkaan, missä me olimme kaikki peloissamme ja ihmeissämme ja hämmennyksen vallassa. He tulivat kuin tuulispää. Silmät pyöreinä, puhetta tuli paljon, kädet heilui. En oikein heti ymmärtänytkään, mitä he puhuvat. Ajattelin, että mitä oikein on tapahtunut. Mikä on yhtäkkiä tämmöinen niin suuri muutos. Ja sitten ymmärsin, mitä naiset kertoivat. Lähdin itse tarkistamaan. Oli pakko lähteä. Tosiaan, hauta oli tyhjä. Sieltä oli lähdetty varmaan suuren säikähdyksen vallassa. Nimittäin sotilaat, jotka olivat tosi luotettavia, olivat jättäneet jopa kypäränsä, miekkansa, kaikki ja lähteneet karkuun. Ja hauta oli tyhjä. Näimme Jeesuksen vielä monta kertaa sen jälkeenkin. Ja minulle jäi yksi tapaaminen erityisesti mieleen. Olimme nimittäin lähteneet opetuslasten kanssa kalaan. Ja kun saavuimme rantaa kohden, niin siellä oli nuotiolla mies. Siinä oli heti jotain tuttua, mutta en tunnistanut heti. Sitten kun tulimme lähemmäs rantaa, niin yhtäkkiä tajusin, että siinä on Jeesus. Hyppäsin veneestä, vesi oli jo siinä kohtaa matalaa. Kahlasin rantaan ja menin Jeesuksen luokse. Hän kysyi minulta 3 kertaa. Pietari, rakastatko minua? Tiesin kyllä, etten voi rakastaa samalla tavalla kuin Jeesus ja Jumala rakastaa. Mutta sanoin, että rakastan. Rakastan niin kuin ihminen vaan voi rakastaa. Ja sitten Jeesus sanoi, että hän antaa minulle ja kaikille muille tehtävän. Tehtävän viedä pääsiäisen ilosanomaa eteenpäin.
kaikille ihmisille maailman ääriin saakka. Ja sitä me lähdimme tekemään. Ja sitä on tehty edelleenkin kymmeniä vuosia, satoja vuosia, tuhansia vuosia maailman ääriin saakka. Ja sen takia tänäkin vuonna me saamme viettää pääsiäistä. Me saamme iloita siitä, että hauta oli tyhjä. Saamme iloita siitä, että Jeesus oli voittanut kuoleman ja hän elää. Lauletaan tässä tyhjällä haudalla vielä laulu Lensi maahan enkeli. Lensi maahan enkeli, joutui sampi tulta. Suuren kiven lievitti hän syrjään haudan suulta. Suuren kiven lievitti hän syrjään haudan suulta. Kivelle hän istahti, puhui iloisesti. Jeesus nousi haudastaan ja elää ikuisesti. Jeesus nousi haudastaan ja elää ikuisesti. Jeesus taivaan kuningas, kuolon vallan voitti. Jälkeen pitkä perjantai näin pääsiäinen koitti. Jälkeen pitkä perjantai näin pääsiäinen koitti. Niin kuin taivaan enkeli, mekin iloitsemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Saamme rientää kertomaan nyt elää Jeesuksemme. Me haluamme kiittää teitä yhteisestä pääsiäismatkasta ja toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja iloista pääsiäistä. Hyvää pääsiäistä. Hyvää.